Anna mun bleedi! Oi! Insane gameplay! This is what I've been waiting for! Game of the year! Mulla on aina ollut helpompi tää kun Malikesti soolonakin. Mulla on luotto, että se kestää vähemmän kuin Maliketin kanssa. 6 tuntia myöhemmin. Ja... Okei, mä tein noin vähän damagea. Joo. Toihan oli se leveloitui versio. Joo, tää on maksimileva. Oupa. Jos sain väistettä. Tuo ei tehnyt damagea muuttuis tunnas. Okei, tota ei voi väistää näköjään. Eikö se voi väistää hyppäämät, jos mä oikein muistan? Joo. Tai se runkku, missä pystyy hyppeikä. Joo. Nice. Mun loppu toi Blood Flame, mä laitan sen uudestaan. Ai! Au! Au! Oh shit. Mä oon elossa. En kauaa varmaan. Okei, mä en tiedä, että minä noin kauas. Okei, joo. Okei. Mitä vittu, mä oon semmoinen vittu mappi! Anna mun vittu nyt chillata! Anna mun pitää! Mulla ei ollut hiiliikään jokin. Oh, tänne näin. 105. Sä oot easy. Okei. Mä teen alle 400 vittu per hitti. Kysy! Mut se tässä lyö nopeampaa. Joo, ei oo niinku vittu. Joo, se on se kun vittu. Se sit heti taas siis tunnin sen jälkeen kun mä kuolen. Ei vittu! Anna mun nokka! Paska! Toi vitsi! Nice. Backstab! BOOM! Saadaan ehkä sun liinekin. Miten se toi taaksepäin? Okei. Miten? Mä olin sivussa silti vittu otin damaget siitä. Fuck! Se tekee 300 lämää! This shit ain't worth it! Vittu mä vaihtaisin, mä rupeen googlaa vittu. Bleed weapons. Se näyttää sun niitä DLC-peleihin. Beast Claw. Mennä se on DLC. Mennä mitään vittua. Mä sanoin. Toivottavasti tää ei käytä normaaleja Smithy-Stonea, koska mä muuten tapaa itteni. Sä tiedä mitä se tulee käyttää. Ei vittu, mä en jaksa. Mistä me voidaan mennä farmaamaan nyt, mikä ei oo niinku semmonen vitun cheesy ass vitun niin halvaa. Farming off screen. Boom! 11 tonnia!
No niin, mites nyt sanot? The we back We again. back! We ain't leaving! Noin. Kiitos. Näin ja dodgea toi. No voi vittu, se piti dodgea. Ei, mä oon kuollut. Kiva, jos olisi stamina, jos olisi stamina, jos olisi stamina. Me ollaan mummat läpästy yli 5 kertaa tää peli ja nyt me ollaan kahdesta jossain helvetin vanha säijäs jumis. Jumalaa, ei ollut stamina. Oi, se olisi just vittu paskonut mut. Joo. Aha, niinku se hau kostaa oikein, aloitte vammaisesti. Oi vittu. Varo. Vedä se taas. Joo. Ais, tää oli ihan vitun kiinni. Ja me pelataan siitä Scorpio! Ei saa napata, et... Vittu, et on notkee vanhaksi äijäksi. No vittu totta kai. Et mä selvit tästä. Joo, selvit. Lock in. Vittu. Älä nappaa mua. Ei saa koskee! Oot mä teillä? Ja. Au. Hyppy. Ai vittu. Jimmy, se on 1 HP! Missä se on? Lyöstä! Lyö! Joo! Venä! Yes! Ei, miljoon pelenki! Let's go! Eli- Nytten, mitä me tehdään? Eli niin, tässä on meidän vaihtoehto. Me mennään Halektriin, me mennään Eldepisti tai Mougi.